No joo, se olisi varmaan sitten Bahrainia seuraavaksi luvassa. En kyllä oikein tiedä mitä odottaa. Vähän ehkä toivottavasti kovempaa kisaamista, vaikka noilla tiimeillä tuntuukin olevan aika älytön määrä dataa tosta radasta, niin se voisi ehkä silti tarjota vähän parempaa kisaamista kuin mitä nyt Kiina ja Japani tarjosi tuossa viimeisimpänä. Enkä tiedä, olisiko se Australiakaan niin kummonen ollut, ellei siellä olisi vettä satanut, mutta toivotaan, että olisi ainakin vähän parempaa kisaamista luvassa tällä kertaa. Ja mitäköhän muuta? Toivotaan, että Tsunoda tulee ainakin kehittyy. Mä veikkaan, että Red Bull ei tule olemaan ihan niin vahva täällä. Ferrarinkin nousua vähän toivoisin ehkä lisää. Sainz voisi olla ehkä vähän vahvempi kuin mitä se on ollut Albonia vastaan. Kumpi McLareneista on parempi tänä viikonloppuna? Paljon kaikkea kivaa kiehtovaa selvitettävää tälle viikonloppuun. Mutta joo, mennään suoraan noihin veikkauksiin. Paalulle mä veikkaan Piastria. Bahrainissa mä uskon kumminkin, että siellä on kuivaa keliä niin kuin lähes aina oikeastaan on. Ja Piastri on ruvennut vähän näyttämään kynsiään Norrikselle ainakin noissa kuivissa kisoissa ja aika-ajoissa. Niin mä voisin luulla, että Bahrainista on kumminkin niin paljon kokemusta kaikista testeistä sun muista, että jos se vaikka väläyttäisi, näyttäisi vähän Norrikselle. Paalulle Piastri. MVP:ksi mä heitän vähän villinkortia, mä aloitan Gasly. Alppinen ei ole saanut yhtään pistettä tänä vuonna, niin se olisi varsinkin aika kova, jos Gasly onnistuisi avaamaan Alppinen pistetilin, niin se olisi kyllä aika semmonen MVP-teko. Pistetään Gasly. Pistetään Gasly siihen. Sitten 5. sija. Mä oon pistänyt siihen Leclerkin. Ei siinä oikeastaan mitään sen erikoisempaa. Mä en usko vaan, että Ferrarilla on enempää vauhtia tänä viikonloppuna. Menee niitten heille, ketä siellä nyt on meillä, niin pistetään Leclerc siihen. Neljännelle sijalle mä oon pistänyt Maxi. No sehän on ihan selvää, että McLarenit siellä on ainakin eessä, mutta kukas siellä villinä korttina sitten vielä eessä, ketä Maxi ei voittaisi tänä viikonloppuna. Se selviää seuraavaksi, mutta tää on Maxilta ihan tämmönen perushyvä suoritus. Pisteitä kotiin kumminkin. Kolmannelle sijalle mä pistän Russeli. Bahrainissa ei hirveästi mitään villejä kortteja ole ja Mersu on kumminkin loppujen lopuksi aika hyvä auto. Se on ollut huomaamatta aika tosi hyvä auto, niin Russellilla voisi ainakin podiumille riittää vauhti tänä viikonloppuna. Toinen sija mä oon pistänyt Norriksen. Ihan tommonen hyvä suoritus, mutta siitä ei tule olemaan ottaa voittoa tänä viikonloppuna. Koska ensimmäiselle sijalle mä oon pistänyt Piastrin. Kyllä nyt mä uskon vaan, että kyllä Piastri vaan tulee tänä viikonloppuna vähän antaa selkään Norrikselle ja tälleen näin. Ai että se olisi hienoa. Mä vähän epäilen, mutta hyvä se on vähän epäillä. Ei muuta, se on moro.